Kun ostat käytetyn ajoneuvon, haluat tietää mahdollisimman paljon sen historiasta välttyäksesi ikäviltä yllätyksiltä. Nyt voit olla varma, että saat oikeat tiedot nopeasti, helposti ja edullisesti autorekisteri.fi-palvelun avulla. Olemme kehittäneet markkinoiden kattavimman ja helpoimman palvelun tarjoamaan sinulle kaikki etsimäsi tiedot yhdellä kyselyllä. Niin nettiselaimella kuin mobiilisti Android- ja iPhone-puhelimiin kehitetyillä sovelluksilla. Maksat vain kustakin kyselystä erikseen perittävän maksun. Rekisterinumero haun tiedot tuottaa Liikenneturvallisuusvirasto Trafi. Tällä videolla esittelemme, kuinka helposti autorekisteri.fi-kysely onnistuu ja kerromme muutaman esimerkin siitä, missä tilanteissa kyseinen kysely kannattaa suorittaa. Aloitetaan. Valitse ajoneuvotyyppi ja syötä ajoneuvon rekisteritunnus. Rastita haluttu kyselytyyppi. Viereisistä esimerkeistä näet kyselyissä esitetyt tiedot. Jatka omaan kyselyysi hyväksymällä palvelun käyttöehdot, jotka löytyvät viereisen linkin takaa, ja paina Hae tiedot -painiketta. Ennen maksuun siirtymistä tarkista vielä, ovatko ajoneuvorekisterikyselyyn syötetyt tiedot oikein. Maksutapahtumaan siirryt painamalla Maksuun -painiketta. Suomen verkkomaksut mahdollistaa maksun maksamisen kuvassa näkyvissä verkkopankeissa. Maksun suorittamiseksi valitset itsellesi sopivan vaihtoehdon, siirryt maksuun, vahvistat maksun ja siirryt takaisin myyjän palveluun. Mobiilisovelluksia käytettäessäsi maksu peritään kätevästi Apple-tilin tai Google Play-tilin kautta. Selaimella suoritetun verkkomaksun jälkeen eteen avautuu tulossivu. Mikäli ajoneuvoon liittyy huomautuksia, näkyvät ne selkeästi punaisella. Perustiedoista näet muun muassa valmistusnumeron ja se kannattaakin tarkistaa auton oston yhteydessä. Käyttöönottopäivän ja ensirekisteröintipäivän vastaavuus kannattaa myös tarkistaa ja kysyä myyjältä syytä, mikäli päivämäärät eroavat toisistaan. Kaikki tiedot kysely pitää sisällään myös tiedon yksittäin maahantuodusta autosta sekä maahantuontimaasta, jos se on ilmoitettu maahantuonnin yhteydessä. Kyselystä näet myös tietoa katsastuksesta ja seuraavasta katsastusajankohdasta sekä erilaisia tietoja rekisteröintitodistuksesta. Erittäin merkittävä tieto kyselyssä on omistushistoria. Yksityishenkilöiden tiedot näkyvät 5 vuotta taaksepäin. Sitä vanhemmat ilmoitetaan vain tiedolla yksityishenkilö. Mikäli kyseessä on yritys, näkyvät tiedot koko ajoneuvon omistushistorian ajalta. Kaikki tiedot kyselyssä näet myös katsastushistorian ja katsastuksen tilan, tunnushistorian, vakuutushistorian, mahdolliset poistot liikenteestä tai rekisteristä, tietoa moottorista ja paljon teknisiä tietoja. Kyselyn tietoja voit tarkistella kätevästi aikajanalla kronologisessa järjestyksessä, jolloin uusin tieto näkyy automaattisesti ensimmäisenä. Aikajanan näkymää voidaan myös muuttaa niin, että vanhin tieto näkyy ensimmäisenä. Tiedot voit tallentaa kätevästi PDF-muodossa tai lähettää sähköpostilla haluamaasi osoitteeseen. Palvelusta voit tulostaa myös kuitin arvonlisäveroerittelyllä. Näin helppoa se on. Saat tietoa uusista päivityksistä ja ominaisuuksista liittymällä Facebook-sivuillemme osoitteessa www.facebook.com/autorekisteri.fi.